Moro moro, se on Maaliskasi2 tässä taas jälleen ja hei, me pelataan Max Payneä, sitä ensimmäistä. Eikä siinä, viimeksi me tultiin tällä hissillä tänne ja sen enempää mä en enää muistakaan aiheesta, mutta mä veikkaan, että täällä on jotain ilkeitä setiä, joita tarvii runnuttaa. Helkkari, sieltä heitä rupee tulemaankin. Pojoo! No jonossa mars, oi helvetti! Namia! Ota vähän lisää namia. Se ei nyt mennyt ihan hirveen hyvin putkeen. Perussetti. Mitäs sitä? What? Mitä mun pitää käyttää? Jos sä sanoit, että... Aha, mä en valua äsken tarpeeksi lähellä. As both freezing rain and heavy snowfall continue. Many roadways are already closed and people are advised to stay indoors. The severe blizzard has ravaged New York for 3 days now, with no end in sight. We've been snowed from the start in the Valkyr case. The forecast said there was plenty more where that had come from. But the snowbound city was on my side. Less chance of innocent bystanders getting caught in the crossfire. No, se ei nyt kyllä suoraan sitten vaikuttanut suuntaan tai toiseen. Täältä rupeaa löytyä ensiapukin. Katsotaanpä ensin tänne päin. Täällä on varmasti jotain. Tai sitten ei. Hyvä on, ei täällä suunnassa mitään ollut. Fine. Beretta ammu on täysillä. Ei kai siinä. Okei, en tiedä mitä ne juurikin puuhasivat siellä, mutta... Kuole pois! Vieläks täällä joku on? Eikö nyt suinkaan niinku itseään räjähtänyt jollain granaatilla tähän? Tätä toi kyllä vähän vaikuttais. Okei, se ovi on... suljettu. Jaksa vahingossakaan vaikka pilkottuu? Ei. Hetken, mulla on kaksi haulikkoa. Toinen on, joo, pumppu actionilla sillä mennään, koska toi... sahattu on ilmeisesti... mitä mä nyt sanoisin, hitaampi. No niin, laatikot paskas pois tieltä. Menkää pois, hush. Pump action. Hyvä, tää ovi aukee. Mene pois. No sillä on ehkä toiseksi vielä muakin paskemmat reflekset. No mitä? A dead man tied to a chair lay in the boiler room floor. Captain Baseball Bat Boy has an unbeatable track record What? In superhero death matches. But a six-pack of root beer gets me every time. The murder weapon was a baseball bat, now lying in a pool of drying blood next to a newspaper folded open on a Captain Baseball Bat Boy comic strip. What? No ei se mitään, nyt mulla on pesäpallimailla. Onks täällä mitään jännää? Okei. Okay. No ei. Ei tietenkään. Tämä ovi. Tämä on... Well, fuck. Sieltähän me juuri tulinkin. Boing! Ei, nyt! Fuck! Se et meni kyllä aivan reisille se. Mene pois! Sinäkö? Kuole! Joo! Jos vaikka vähän yritit käyttää tätä hidastustakin. Ei suostunut! Ei, mä kato, siellä on... Hyvä. Siellä on ensiapupakkauksia. Excellent! Nättiä. Joo. Tällä pelillä on tosiaan sellainen aika ilkeä tapa, että aina silloin tällöin se laittaa kyllä niin kovaa runtua, että rupee tukka taipuun. Niin kuin kuten just äsken niin huomattiin, ne kaverit yhtäkkiä kestikin hälyttömästi osumaa. Okei, se on kiinni. Oi! Hei! Aaaa! Hyvä on! Ne kaverit runnuttaa, oliks mulla jotain... Hyvä! Noin! Menkähän pois. Hei, ihan oikeesti, kuolkaa. No niin joo. Joo, nyt meni vähän huijomiseksi tää, mutta emme ihan niin hirveesti ottanut lämää sille. This would have gone down as a narcotics arrest.
Hyvä, ammo. Olisiko... No niin, hyvä, mä sain menettämäni roinat siitä kivasti takaisin. Ja nyt varmaan joku ehkä saattaa osoittaa, että mulla on sellainen äkkiseltä käsi, jos mä taisin ehkä missään yhden tommosen... There's a key on the table. ...vaatekaapin tossa, mutta It was dirty money. No... The transparent cylinders glowed green, full of Valkyr. Toi näyttää vähän niinku... Turtles-piirretys sieltä... Mikä se mömmön nimi nyt olekaan, joku muuta geni TMS. Mikäs tää on? Se on puhelin. No siis lukeekin puhelin. Derp! Quick save, koska... se ei aukee. Tää aukee. Noni, loistava. Vielä enemmän ensi pukitteja. Toisaan otan tosta namia. Ja täällä ei oikein näytä olevan mitään, ei. Ei. Ja kats siinä, sittenhän jälleen kerran quick save, koska mä en halua ramppaa hirveesti edes takaisin. Two mad dog killers, ready to murder each other. They step into the next room, and I'm thinking, not gonna do it. Okay. They sit down in front of a TV and solve their differences with a kung fu fighting video game. I tell you, Candy, I was so depressed, I strangled them both with the video game cables. Okay. So bad. I am, ain't I? Mitä? Uusi kierros. Hyi. Rico Muerte, big time hustler. Who the hell? It's that cop. Muerte went for his gun. No niin, tietenkin. Muerta varmaan... Ui helvetti, siellä on vähän lisää kieltä väkeä. Juhu! Juhuhuhu! Siellä oli hyvin tätä väkeä, Ja ihan ensimmäisenä paketetaan. Ottakaapa siitä, pojat. Sitten jos valtellista hiljalleen tänne päin, vaikka sen liekin kautta. Noin. Hyvä. Mehän helvettiin siitä. Vieläkö se, että joku tulee? Okei, toi Mimmi on vielä siellä. Panna. Jaa. Se Mimmi on ilmeisesti sitä mieltä, että... No! Hei, nyt on vähän mauta, miten paljon toi muija kestää lämää. Jäätävää! Jaha, otti osumaa, kun saakeli panssarivaunu. Hälyttävää. Jos niinkun New Yorkin horot on kovat tekoja, niin mä en halua kyllä haastaa joten parittajia, mutta juurihan mä sen kyllä tein. Laitetaanpa toi mailla ja eikä siinä jatketaan. Teo mukaan tämmösiä ja... emäntiä ei tuu useampia. Oi. Ai, mitä? What? Jäätävää. Pitäisikö nyt kokeilla Desert Eagleia? Täällä oli... niin kuin mä viime kerralla sanoinkin, niin tämmönen go-through weapon aina silloin, kun tuntuu, että mikään ei onnistu, niin tällä tuppas onnistumaan. Noni. Kuolehan pois jo. LOL tää. Hyvä on. Tää kaveri saa taas Molotovista. Jaa, loppuukohan sit ikinä ammukset. Oi, paska. Aha, joo sit... Haneen! Laadata Desert Eagleia, minkään No hei, nyt on jo vähän mautonta taas. This is... What?! Mitä tolle jätkälle pitää tehdä? Otetaan nyt se Desert Eagle nyt sitten ja... Napsitaan täältä sitä pataan niin paljon kuin... pystyy ja... Noni. Nom nom. Siis ei!
Tähät on ihan järjetöntä settiä. Joo. No joo, hohohoho. Kuolehan pois jo. Mut loppuu hela heti. Tää on ihan mauton tää kaveri. En nyt tiedä miten, miksi nyt sitten tipahti noin helpolla. Ei se äsken. Jotenkin musta tuntuu, että nyt ei kyllä taas hyvä tuu. Jäi sitten edes quicksavannu. Ei vituta.com. No niin joo, eihän mä sit tietenkään osu siihen. No niin, ja yritän nyt. Joo, mulla on vähän totuttelu vielä tosiaan tähän uuden hiiren herkkyyteen, että on kohtia, milloin saatan olla pikkusen perseessä tämän kanssa. No niin, Desert Ilkin ratkaisi tämän asian oikein komiasti ja... hetkinen, väärä nappi. Otan vaikka Dual Beretat nyt sit vaikka käyttöön, kun tuota väkeä. No niin. Joo! Lisää elämää sieltä. Niin, silleen kivasti otetaan vähän päihin siitä. No niin, kuole. Oisko nyt hela mitään? Tää on... en mä halua tota vielä painaa, oisko täällä hela? Nom nom, syödään nämä quicksavat aina ja sit mä oon aika tyytyväinen. Mikä tää on? There was an old telephone switchboard in the back room of the reception area. Kind that made phone tapping child's play. It wasn't hard to picture a fat pimp sweating with headphones on, listening to his hookers talk dirty and fake orgasms over a web of party lines. The blood veins of New York. Right now there was a different set of moans and groans going on. Boss, Cornelius, this makes pain. It came started capitalist. He killed him. Are you freaking kidding me? He's just one lousy cop. You better be freaking kidding me. Whack him. What's the freaking problem? Hello? Answer me. Hello? The word was out. A deadly virus released into the city's corrupt circulatory system. Something wicked this way comes. Max Payne at large. Okei. Okay. Mulla on näköjään joku Ingramikin nykyään, elikkä Sare tuli härveli. Nice. Can has hela, koska... No tai sitten Beretta, käy se niinkin. Tässä ei vissi mitään kivaa, mikäs tää on? Se tekee jotain. Joku rupes surisee, mutta mulla ei mitään havaintoa mikä. No ei se kai haittaa. Toi ei varmaankaan futaa. Club! Okei. Täällä on varmaan jotain siistiä. Vähitäkin helaa, Johan. Mä olen pimeän vessa. Täällä ei oo helaakaan. Paska vessa. Onks tätä pelaa? Voi! Vautsi. Tähän on huikasema peli. Uudestaan. Olisiko tuo 7 oikein? Kolme samaa. Mä vähän luulen, että ei oo tulossa. Juhu! Ja... Pjunk! Ja siitä sullekin. En mä tiedä, tippuuko nää kaverit jotenkin paremmin tota... Jos hidastuksessa nyt sitten, että onks mä pelannut tätä huonosti, kun mä oon... rynninyt... Ihanna Auna Turelle. No sitä siitä ei kyllä oikeastaan testailla. Juu. Tonk. Tonk. Jaa. Tää näyttää nyt vähän siltä, että mulla ei varmaan oo... hirveesti vaihtoehtoisia reittejä, että mun pitää käytännössä loikkaa tonne. No ei katsi, tehdään niin. Häh? Pitääks tää nyt avittaa? Ei. No eihän tästäkään nyt läpi pääse. What? No niin, no näin.
Onko siinä sit vaan tää yksi lasinpala, mikä sit suostu hajoamaan tässä? Fuck! Nyt ei kuulosta hyvältä. Jih! Joo! Ei nää jätkät suolta kovaa ammu. Juhu! Tuo... Avaa nyt se, no niin. Ah, joo. Pitäisikö mun kokeilla ihan toista lähestymistapaa, jos mä menisinkin näillä? Noniin, kuolkaa, yes. Se meni hyvin, uskallan seivaa tähän kohtaan. Oi oi oi, missä sä tulit? Joo, se oli hupasan näköisessä kaveri jäi pällistelee siihen. No joo. Näköjään haulukko ei oo yleensä vain kaikkea, et välillä pitää näköjään pyssyillä ihan muilla härveleillä. Mikäpä siinä? Mä saan Dual Ingramit. Kelpaa. Höh, tää on kiinni. Pääseks tänne? Onks täällä mitään siistii? No ei. Höh. Näin, ja... Wait! The fuck? Miks mun piti... Täh? Mut siis... Eihän tässä nyt mitään järkeä. Mä olin viimeks tossa painanut jotain avaamisnappia. The fuck? Mihin mun pitää mennä? Nyt mä en ihan... ummarra. Mä kulin täältä, näin. Sii, tässä oli tää vessa, joo. Tässä oli tää maailman paskin kasino. Tulin tästä ulos. Täällä ei nähtävästikään ole mitään. Loikkaan tästä alas, mä taas tässä. Mihin mun, siis, mitä? Vai pitääkö mun nyt käydä erikseen painaa exit-nappia, koska tuollakin luki sen oven yläpuolelle, että exit, jos se niin kun